Tervetuloa taas Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa olisi tarkoitus kasata moottori loppuun siitä pisteessä, mihin se jäi kolmososassa, ja puutetaan myös turbokamat moottorin paikalleen. Aloitetaan hommat kuitenkin vesipumpun asennuksella. Kun vesipumppu on kiinni, voidaan ihmepyörä pultata siihen takaisin, niin jälkeen kaikki valmista apulantehinnää varten. Jotta hihnan saa asennettua, pitää kiristintä päästä löysäämään, ja tämä tapahtuu suojikuoren alla olevasta pultista tähän tapaan. Ja ei muuta kuin pujotellaan hihna paikalle. Kun hihna on varmasti paikallaan, voidaan jäähdytin pudottaa takaisin koloonsa. Aina pudottaa ja pudottaa, ennemminkin näköjään ähdätä väkisellä paikalle. Tämän jälkeen letkut kiinni, klemmarit tiukalle ja kone alkaa olla läjässä. Koneen osalta, kun hommat on saatu valmiiksi, päästäänkin mielenkiintoisiin hommiin, eli itse turbokamojen kiinni pulttailuun. Tässä paikalle menee ensimmäisenä väliäähdytin. Tämä kyseinen yksilö on koko 450x300x76 milliä, ja se on 2,5 tuuman lähdöillä. Mulla on omassa turbassa samankokoinen, ja tuollaisen saa pienellä maskipilen muhkauksella mahtumaan paikalleen. Lähinnä ongelmaksi tulee valoja alta mennä tahtoputket, jotka ovat kiinnityksiin kiinni. Tältä näyttää kylmän puolen ahtoputket. Tästä satanaan johtohelvetistä, kun kaikki on samanlaisia liittimiä, niin pitäisi varmaan... Ne on vain pari 90 asteen mutkaa ja välissä suora putki, johon on hitsattu dumpin paikka kiinni. Muuta hieno. Hyvä se. Tehän vituun päin tämäkin menee. Noin päin. Hyvä kuin oikein. Noin päin se varmaan. Niin. Kiire polttavaan kumiin. Ei mennyt paikalle. Ei sopii. Vittu mä, mitä mä näillä hanskoilla? Vittu joku vittisi vittu lähes heistä. No. Elää nyt vähän. No. Paska, kun täällä ei ole yhtään pinnan. Otetaan rantarulleeksi vittu, kun se narmuutuu tuolla. Niin, että narmuta tuota autua. Ai niin, joo, niin pahaa se meni. Nyt viittikö vaikka nostaa pystyyn sitä pakosarjaa. Ota vähän tänne päin.
helvetin mukavaa tehdä yksinään tuo touhu. On varmasti. Turbiina. Turbiina. Sitten downpapin tekko. Mm. Se on mukava homma. Oi valaan pyssy sitä. Nyt vieläkin muistais tämän toisen sijaan. Kyllä se menekin saisi niinku ulospäin olla tuo lipukkansa. Niin. Tai niinku näin. Mm. Ja se on niinku tänne etupäin. Tuo toinen on kyllä sisäpäin. Voi kyllä se sitä painuu suoraan. Mikä se on kiristysmomentti? Nyt nosta vähän ulommassa. No totta niin. Sen verran mitä niitä saa kiristettyä. Sen verran, että kun lähtee kieltä. Niin, ja tämmöisen turbopakosanen paikallin polttaas ei ole sitten mikään maailman helpoin homma, jotenka seuraavat pari tuntia kuulosti lähinnä tältä. Ei saatana, saatana! Voi Jeesus, miten laitetaan! Ei, kun se ei ota sinne. Mikä saatana sitä pitää kiinni? Tämä päin vittua. Ei. Voi vittu, tää alkaa kyllä vituttaa maan. On tämä saatana! Mutta lopulta se saatiin paikalleen. Ei helvetti. Tämän jälkeen tehtiin se downpipe ja sen verran, että saatiin laajakaista lambda paikalleen. Voisi mennä Paavo sen kirveskin kyllä. Olen se ollut, vaan mennään. Tämä on kumiin ujaa. Tämä on kuin käellä hakkaa. Tuota. Ei, pitää olla hellä. Vähän. Onko nyt kiinni? Kyseinen putki on ruostumaton terästä, joka on tarkoitettu pakoputken tekoon. Taas se oli kaksi merkkiä, mitä menet sekaan. Niin, mutta se on ottanut puolessa niin, mutta kun kumpaakaan ei saa tuttua sieltä. Tästä tulee ainakin ihan erinäköinen, mitä sun taampaa pistää. No joo. Mistähän toinen tarvi siihen? Kuulikko? Sitten vaan rukkollekin tulee, se mahtuu se lampu. Ui saatana, kun ampu kuulta. Taapampin jälkeen päästäänkin sitten asiaan, eli puuttamaan turpapaikalleen. Ja kun turpan pultit on kiristetty, voidaan öljylinnat kiristää kiinni. Ennen öljyn tuloletkoa tiputetaan ahtimen sisään muutama tippa öljyä, jotta se saa voitulla ekassa startissa. Ja tämän jälkeen vasta linja paikalleen. Sivuissa. Tulee nuo vesiletkut. Noin. Joo, hiina. Öljynpaluuseen piti tehdä muutama ryssän mutka, että se mahtuisi paikalleen pakosarjan kanssa. Ja tämän öljynpaluun jälkeen paikalleen menee vesilinjat.
Sokka musta lähtö. Miten näissä meni viivat? Tuossa on 3. Tikuhtaa se pitää katsoa. Minkä jälkeen turpolle imuputki. Tuokin tuli vielä liian tiukalla. Tuossa herpaset on kyllä herää. Sekä letku kompurapuolelta väliäähdyttimelle. Imuputkeen tulee sitten kiinni suoratin piiloon puskurin taakse. Ja viimeisenä paikalle menee downpipe ja lakaista lambda. Ei sillä ole tuolla lemmariasennolla merkitystä usein. Kuin tiukkaa tämä tohtii? Se on ihan ok. Katsotko se viimeistä kertaa, niin läpi sitä järkyttyä. Sen jälkeen, kun turpakamat on putottu moottorin kiinni, voidaan sinne laittaa uusi suoratin ja öljyt. Nyt vielä katsoa, että mistä rupeaa valuun. Sekä luonnollisesti jäädytin nesteet. Seuraavassa osassa päivitetään vielä pensa- ja sytkäpuoli, jotta kone pelaisi turbon kanssa kunnolla. Melko ilkeästi ääntää kyllä.